Terve, tästä Korpi Oskari. Olen vähän kuvailemassa tässä sorsia. Mukavasti uiskentellaan tuossa. Niin, ne ajattelivat, että ruokaa mulla on. Sen takia ne tulee. Olisi pitänyt syömistä ollakin. Niin. Kajaanissa kuurna, kun tämä on. Sieltä se. Sitten vasta vähän tulee. Sillä on ihminen. Oho. Kumpanikin sukeltivat yhtä aikaa. Oho. Siinä mitä on. Katsottavasti tuolla tullaan tuo. Nämä ei ole semmoinen sukeltavia. Tuolla ovat semmoisia sukeltavia. No niin, kiitoksia. Tämmöinen raportti nyt tällä hetkellä Korpi Oskari.